Huomenta tehtiin tuossa ennen vappua, nyt on vapun jälkeinen olo sen mukainen, mutta ennen vappua tehtiin Facebookin timelinea Houstonista ja tuli mieleen Houstonin syntyhistoria, koska tämähän alkoi niin, että mä olin ollut aika lailla ulkomailla, sitten menin OP:lle ja sieltä tuli idea, että voisi vain kasvattaa yritystä ja sitten nimi Codextron tuli ikään kuin mielettömän aivopähkinnän ja yhden punaviinipullon jälkeisenä tuloksena, missä Codec tarkoittaa atomiydintä ja Tron on mikä tahansa jenkkiläisen tai monikansallisen firman päätös. Se oli surkea yritys, siis Houston ei ollut alussa Houston, vaan se oli Codextron ja sen jälkeen kun mä aloin vähin resurssein ikään kuin myymään Codextronia, niin riippuen millä vuosikymmenellä vastaanottaja oli syntynyt, niin hän muisti, että meidän yrityksen nimi on joko Movetron teknobändin mukaan tai Codesa nyskänlääke. Ja aika pikaisesti mentiin sitten mun ystäväni Mika Sari mun puheille tuonne Bob Helsinkiin, josta omituisesti ne mainostoimistot vai jostain laarista kaivo 3-4 nimiehdotusta. Niillä on varmaan jotkut ideapäivät, missä nämä keksii yrityksen nimiä varmuuden vuoksi, jos joku tulee kysymään. Ja meille ne antoi sitten seuraavat ehdotukset: Midnight Oil Inc., Texas Inc. tai Houston Inc. No Houston oli ainoa nimi, joka ei, mä en tiennyt silloin, että semmoista bändiä olla, mutta Houston, mutta kuulemma on, mutta siis Texas ja Midnight Oil oli, joten me valittiin sitten se Houston Inc. nimeksi ja lähdettiin sitten rakentamaan sitä sillä tapaa, että oikeastaan jo Codextronin aikana mä rekrytoin muistaakseni 8 ihmistä sieltä täältä ja mentiin OP:lle, tai oltiin OP:lla jo tekemässä rahoituspalveluita ja sitten joskus 2008 tienoilla, 2007 muistaakseni mä pääsin tai rakkaat OP:laiset pääsin pois OP:lta nauttimaan toimitusjohtajan vapaudesta ja sen jälkeen onkin aika monta asiakasta tullut ja ollaan siitä 8 hengestä laajennettu nyt lähes 60 ja matka jatkuu ja se on historiaan kirjattu, mutta oli aika hauska tehdä tätä Facebookin timelinea, jos jaksatte, niin vilkastaa sinne, tulee lisää vielä eventtejä matkan varrelta. Muun muassa mulla on hammas, tämä tekohammas, mulla on hammas lähtenyt irti tosta, ja toivottavasti sekin kuva tulee, missä mä oon ilman etuhammasta. Ja paljon rakkaita muistoja, mutta tämmöinen oli Houston Inkin tarina, eli Codextronista, Movetron Codesaanista Houston Inkiksi matka oli yllättävän lyhyt ja helppo.